Siis onpa jotenkin tosi outoa taas istua kamera eessä, kun siitä on varmaan 2 vuotta viimeksi, kun mä kuvasin videon, ellei jopa 3. Niin tää on jotenkin tosi jännittävää. Mut moi! Tervetuloa takas mun kanavalle, tai jos sä oot uusi täällä, niin tervetuloa katsomaan mun videoita. Tosiaan mä ajattelin tänään meikata, koska mä rupesin yksi päivä katselemaan mun vanhoja videoita ja mä häpesin silmät päästäni, koska ne oli niin hirveitä. Ja mä ajattelin tulla näyttää teille tänään, että mä en oo enää niin huono meikkaamisessa. Ainakaan niinku omasta mielestäni. Ehkä siinä on tullut niinku tämän verran parannusta. Mut joo, ei nyt höpötellä liikaa, vaan lähdetään suoraan meikkaamaan. Mä aloitan mun meikin aina huulirassasta. Se on ihan pakollinen. Sitten mä laitan jotain tämmöstä Garnierin tosi geelimäistä rasvaa. Ja mähän en siis ennen käyttänyt primereita, enkä rasvaa meikin alla, enkä yhtään mitään. Tai itse asiassa niissä videoissa, mitä mä tein ennen, niin saatoin käyttää, mutta en mä siis oikeasti käyttänyt mitään. Mut nyt mä oon alkanut käyttää rasvaa mun meikin alla. Mä oon nyt muutaman kerran laittanut tätä poskipunaa niin kuin ihan ekaks. Mun mielestä se on ihan kiva silleen meikkivoiteen alle, mut musta tuntuu, että mä jotenkin vielä osaa käyttää tätä ihan niin hyvin. Tää on jotenkin tosi pigmenttinen ja musta tuntuu, että mä en osaa vaan levittää tätä niinku oikein. Mut mä voisin vähän esitellä itteeni, jos täällä on jotain uusia katsojia, niin mä oon tosiaan Emmi. Mä oon 19 ja mä asun tällä hetkellä Tampereella. Mä oon laittaa nää klipsit, joten laitetaan ne nytten päähän. Seuraavaksi mä laitan tätä Maybellinin meikkivoidetta. Ja tää on mulle vähän vääränsävyinen, mutta mä koitan saada tän toimimaan. Tosiaan, mähän aloitin YouTuben, kun mä olin varmaan 9-luokalla. Sitten mun viimeisin video on siitä, kun mä olin lukion 1. Ja sen jälkeen mä en oo tehnyt videoita. Mä en oikein tiedä miksi. Ehkä mulla jotenkin loppui motivaatio ja en mä tiedä. Mut tässä on tosiaan tapahtunut tosi paljon sen jälkeen, kun mä en oo tehnyt videoita. Mä tosiaan valmistuin lukiosta, pääsin ammattikorkeakouluun ja muutin omilleni Tampereelle ja nyt mä oon sitten aloittanut täällä koulun. Oli kyllä tosi jännää muuttaa yksin niinku kokonaan uuteen kaupunkiin, mut täällä on ollut kyllä tosi kivaa. Ja niille, ketkä ei tiennyt, niin mä asuin tosiaan Vantaalla ennen kuin muutin tänne. Mä oon nyt koittanut laittaa concealeria silleen vähän vähemmän, kun ennenhän sitä käytettiin niinku koko naamaan suurin piirtein. Mä jotenkin tykkään nykyään ehkä vähän semmosesta kevyemmästä meikistä. Ja musta tuntuu, että kaikki sanoo noin, mutta ehkä se on nyt tän ajan tyyli. Mä en näe ihan kunnolla tosta mun peilistä, mikä mulla on, joten mä toivon, että te ette näe mitään semmoista, mitä mä en näe. Kontourina mä käytän tätä Nyksin tikkua. Mä oon yleensä tykännyt laittaa tätä eka tähän siveltimeen ja sitten vasta naamaa. Mä siis opiskelen tällä hetkellä Tampereen ammattikorkeakoulussa semmosessa vetotutkinnossa. Se on siis ihan uusi tutkinto. Tästä tutkinnosta voi siis valmistua medianomiksi, tradenomiksi tai sosionomiksi. Eli mäkään en vielä tiedä, miksi mä valmistun. Eniten mua kylläkin kiinnostaa varmaan medianomi. Ehkä. Sitten mä puuteroin mun silmänaluset tällä Fit Mein puuterilla, tällä kivipuuterilla. Ja mä käytän siihen tämmöstä beauty blenderia, koska mä oon kokenut, että se on paras, kun laittaa eka kivipuuterin tohon silmän alle ja sitten irtopuuterin. Mä kans vähän laitan tätä puuteria tähän otsaan ja sitten tähän leukaan. Sitten mä laitan vähän tätä V7 bronzeria. Sitten mä vähän peikkailen tällä Huda Beautyn puuterilla. Ja siis mä ostin tän ihan äskettäin ja mä oon kyllä ihan rakastunut tähän puuteriin. Mulla ei ole ikinä ollut näin hyvä puuteri, mutta toisaalta mä oon tähän asti käyttänyt siis vauvatalkkia. Mä siis laitan tuohon silmien alle ja sit vähän tänne. Sitten tän jälkeen mä alan tekemään mun kulmia ja nämä kulmat on mun kirous, koska nämä on siis ihan erikokoiset ja ihan epäsymmetriset ja siis mä en tiedä mitä mä voin tehdä niille. Nämä on niinku aivan mahdottomat, joten älkää please naurako mulle sitten kun te näette mun kulmakarvat. Mä en tiedä
miten moni teistä vanhoista katsojista, jos joku vanha katsoja täällä katsoo tätä videota, niin tietää mut siitä Turnerin oireyhtymävideosta. Mä ajattelin nyt vähän kertoa updatea siitäkin. Ja jos et oo käynyt kattoo sitä videota, niin kannattaa käydä kattoo. Tilanne on siis edelleen tosi hyvä. Mulla on ensi vuonna kai kontrollikäynti, missä ne kattoo ainakin mun sydäntä, uskoisin. Ja itse asiassa ennenhän mä kävin niinku säännöllisesti gynekologilla kontrollikäynneissä, mutta nyt tilanne on niinkin hyvä, että mun ei tarvitse käydä gynekologilla kontrollikäynneissä, ellei mulla sitten tuu jotain hälyttäviä oireita. Mulla itse asiassa on otettu kans keuhkokuvia joskus, mutta siis mulla ei ole rehellisesti mitään hajoa, että otetaanko multa niitä taas joskus uudestaan vai ei. Että mäkin on vähän kyllä pihalla näistä asioista. Luomivärin pohjustukseksi mä käytän jotain ihan iän ikuista luomiväripohjustusainetta Wet n Wildilta. Siis kun mä en niinku tiedä, että onko se siitä, että mä katon itteeni niinku kauempaa kuin yleensä, vai miksi mä niinku näytän paremmalta kuin yleensä kun mä meikkaan. Niinku miksi tää mun meikki ei voi näyttää tältä silloin kun mä oon lähdössä johonkin. Luomivärit mä tykkään tehdä tällä Kylen paletilla. Mä aloitan tolla sävyllä tossa ja laitan sitä ihan koko luomelle. Sitten mä yleensä tykkään sekoittaa tota ja tota sävyä tossa. Sitten mä laitan sitä vähän tohon luomivakoon ja vähän levitän tonne. Vähän tälleen miten sattuu. Mä yleensä teen vähän tälleen niinku vähitellen. Että mä otan vähän luomiväriä ja sitten vaan kasaan sitä tohon, jos on liian haalea. Sitten mä otan vielä mustaa tästä samasta paletista ja teen ihan pienet rajaukset. Ja totta kai ne menee vähän eri suuntiin. Sille ei vaan voi mitään. Nyt meillä on rajaukset ja sitten laitetaan ripset. Yleensä jos mä oon menossa johonkin, niin mä tykkään käyttää semmoisia ripsitupsuja. Laittaa ihan pari tohon ulkoreunaan ja mennä sillä. Ennen mä kans käytin tosi isoja ripsiä, mutta musta vähän tuntuu, että me kaikki ollaan päästy senkin vaiheen yli. Mä ennen tein itse ripsiä, ripsen pidennyksiä niillä kaupan tupsuripsillä ja pitkäkestoisella liimalla. Ja mä tykkäsin laittaa niitä niinku päällekkäin. Ihme, että mulla on ton jälkeen enää edes omia ripsiä. Mä en ole löytänyt omaan makuuni tarpeeksi pinkkiä poskipunaa vielä, niin mä käytän tämmöisestä paletista tota luomiväriä. Mun mielestä tää on vaan jotenkin ihanan pinkki. Ja joo, mä oon pitänyt näitä puutereita tässä tän koko ajan. Mut mä tykkään pitää niitä silleen suht pitkään tossa naamalla. Mut joo, nyt tää meikki taitaa olla aika lailla valmis, ellei mä oon unohtanut jotain. Tässä oli mun yritys todistaa teille, että mä oon parantunut meikkaamisessa sitten vuoden 2020. Voitte toki kertoa oman mielipiteenne tuolla kommenteissa. Mut hei, kiitos ihan sikana, jos jaksoit katsoa tänne asti. Ja me nähdään ehkä seuraavassa videossa, jos semmonen ikinä tulee.